Myöhemmin. Mulla on kiire. Nyt. No hyvä on. Anna tulla. Mä tiedän, että mä oon sulle velkaa monella tavalla. Paitsi rahaa, myös arvostusta. Ja diipadaapa. Kuule, kun sun puheessa ei paljon lämmitä. Lämmittäisikö se, että mä haluan antaa sulle takaisin sun osuutesi Amandasta? Sä oot ollut taas järkiis. Ehkä. Mä toivon, että meidän yhteistyö sujuu jatkossa ongelmina. No tietysti! Tää nyt oli vaan tällainen välivaihe. Sovitaanko, että me ollaan tämän myötä myös rahallisesti sujut? Että mun velkani sulle niistä lunnasrahoista kuittaantuis sun osakkuudella. Sopii mainiosti. Hyvä. Mut nyt sulla on varmaan jo kiire. Kenes polvilumpiot hoidetaan uuteen uskoon? Ei enää kenenkään. Suunnitelmiin tuli muutos. No sehän sattuu. Voidaan siis molemmat lähteä kotiin ja säkin pääset pakkaamaan. Hei kuule, ei se näin mene. Tilattu keikka kato maksetaan. Enemmän maksa kampaajallenikaan, jos mä joudun sen perumaan. Mä en ole sun kampaajas. Tai toisaalta voisin mä vähän vaikka sukia sun tukkaas, jos sä vaan maksat siitä. Sä et koske muuhun pikkurillilläskään. Asia selvä. Mut tän keikan sä maksat. Tehdään sitä tai ei. Kato, muuten mä joudun pikkusen lauleskelemaan. Yritätkö sä uhkailla? Tiedän aika monta ihmistä, joka olisi tosi kiinnostunut sun osuudestas Helenan kidnappaamiseen. Sä kadut, jos sä rupeet kiristää mua. Amatöörit katuu. Hyvä on. Maksetaan sitten. No ei mulla nyt niitä rahoja ole mukana. Mä soitan, kun mä oon käynyt pankissa. Sä soitat sit kans.